nojaan pääset joko takanojan kautta tai suoraan lattialta. Takanojan kautta. Ota hyvä takanoja riittävän matalalla. Kädet pään yli. Siirrä katse tangon pohjaan ja tuo kädet tangon kiinni. Laskeudu alas ja työnnä kyynärpäitä lattia vasten. Tämä ei ole päällä seisota. Kyynärpäät ovat paino. Varovasti. Voi vaihtaa jalkojen asentoa. Kyynärnojaan pääset myös lattialle. Nosta mahdollisimman rauhallisesti ja pyydä vaikkapa kaveri taakse tueksi, jotta et kierähdä tangoon.